Olemme jälleen täällä Simon kentällä keskustassa ja olen saanut tänne vieraaksi miehen Pohjanmaalta, olympiavoittaja Tapio Korjus, jonka lähellä, tai sanotaan sydäntä lähellä liikunta on. Mä oon puhunut paljon siitä, että tunti päivässä sitä liikuntaa, niin se pitää mielenvirkeänä, se pitää myös ihmisen terveenä. Kuinka tärkeänä sä näkisit sen, että pystytään lisäämään tuota liikunnan määrää? No kyllä se on ihan niin kuin peruskysymys tässä niin kuin tulevien vuosien ja vuosikymmenten aikana, että kyllä tämä istuva ja fyysisesti passiivinen elämäntapa, niin se on meidän yksi suurimpia huolenaiheita näissä nykyyhteiskunnissa, ei pelkästään Suomessa, vaan muuallakin. Ja en tiedä, pystyisikö Suomi olemaan semmoinen koelaboratorio tai esimerkki mallimaa, joka ratkaisisi tämän kysymyksen niin kuin väestötasolla ja ennen kaikkea just niin kuin tulevien sukupolvien osalta. Että mitä ne keinot sitten ikinä tulee olemaankaan, niin se on varmaan yksi semmoisia isoimpia kysymyksiä, mikä väistämättä niin kuin kansakuntien päättäjien tulee ratkaista niin kuin tulevien vuosien aikana. Niin mä oon itse ehdottanut sitä, että kouluissa esimerkiksi iltapäivisin urheiluseurat otettaisiin mukaan ja pidettäisiin lapsille tämmöisiä liikuntakerhoja ja tavallaan semmoista ohjattua toimintaa siellä. Fyysinen tekeminen niin kuin koulupäivän aikana niin parantaa esimerkiksi matemaattista päättelykykyä ja antaa tehoa niin kuin siihen seuraavien tuntien opiskeluun, että monta vaikutusta, mutta tämä iltapäivät, niin nehän pitäisi ilman muuta ottaa niin kuin tehokkaampaan käyttöön. Toteutuuko se sitten koulun opettajien tai siellä olevan niin kuin henkilöstön toimesta vai sitten kumppanuudella paikallisen urheiluseuran kanssa, niin kaikki tavat käy mulle. Ei ole mitään niin kuin siinä niin kuin rajaa, että kaikki tavat käy, kunhan me saadaan ne lapset niin kuin liikkeelle koulupäivän jälkeen kerhoissa tai vapaaehtoisissa harkoissa tai ylipäätään niin kuin niissä koulun olosuhteissa, niin se on niin kuin pääasia, että siellä niin kuin syke nousee ja hiki tulee. Niin se käy myös mulle ja vaja, tai ei kun reilu viikko vielä on vaaleihin aikaa, joten muistakaa käydä äänestämässä. Numero oli 16.